No niin, morjesta kaikille. Ajattelin lähteä seuraamaan vähän Euroopan Openia ja tästä lähdettiin just kotoonta hetki sitten ja nyt lähtee Lahteen, otetaan Joona kyytiin ja sitten ajetaan sieltä Nokialle ja tervetuloa mukaan seuraamaan tällaista pientä koostetta, varmaan vähän kaiken näköistä kuvailen tuossa, kun parhaat heittää ja sitten varmaan jotain tulee ostettuukin, mutta katsellaan nyt vähän tällaista tunnelmaa ja mitä tässä nyt keksiikään, niin kuvataan. Mut joo, tervetuloa videon pariin. Huonosti. 200 metrin päästä käänny oikealle. Pystytäänkö täältä? Go, Kevin!
Tampereen Eetemerissä. Joo, sellaisia koostepätkiä sain tuolta kuvattua. En oikeastaan näyttänyt itteni missään vaiheessa, keskityin vaan siihen, että saan muista matskuja, kun piti koko aika niin kuin liikkuu paikasta A paikkaa B, niin se oli vähän semmoista nopeaa, kun piti äkkiä mennä, etsiä taas uusi kuvauspotti. Ja ehkä jotain hyviä siellä olikin, sain vähän näin sanotusti hyvien heittoja niin videolla ja erittäin hyviäkin heittoja. Ja sitten paljon kerännyt kuvailee tai höpöttelee siellä välissä mitään, mutta mä kävin siinä se sellainen jäähalli, minne oli laitettu Discmania kiekkoja myyntiin, niin meitsi osti sieltä Rainmakerit itselleen, ja mä nyt kävin yhden kiessin näitä testaamassa, ja vaikuttaa tosi hyvältä, ja sanoisin, että nää lähtee bagiin, mutta katsotaan nyt, että miten nämä Rainmakerit oikein toimii. Mä oon kyllä putannut näillä, mutta otetaan pari puttia tohon koriin, ja sillä saadaan hyvin tää videopaketti. Tuli muuten tilattua tämmönen nikkepaita, että mitä tykkäätä, kertokaa vaikka kommenteissa. Omasta mielestä ainakin ihan kiva. No, melko suorat ja liitävät noi Rainmakerit, että niinku pitämässäkin putissa noille ei tarvi antaa ihan kamalan paljon niinku poveria, niin ne kyllä liitää aika kivasti. Ja noin 173 grammaset, pinkit totta kai, ja itse kyllä nyt on tykännyt, mitä ihan vähän on näillä putannut. Ja tykkäys videolle, jos tykkäsit, tilaa kanava, arvostaisin sitä suuresti, ja jätä jotain kivaa kommenttia taas videon alle. Ja In The Back-video on kyllä tulossa lähiaikoina, ja se saattaa olla jopa seuraava video, en tiedä vielä. Mutta mennään kyllä taas seuraavan videon parissa, ja ei mun tässä mitään kummempaa. Moro!